Jak monster. Teen jotain. Tee temppu. Just jalan. Just vähän jalka. Mitä sä teet? Näin. Onko mun pitäis saa joku se yksi jalan, kun menee tuon? No niin. Katsokaa, mä nyt sitä voi saippua niin sen minuutta. Mitä kummaa? Etkä sä laita liian lämmintä. Onko kivaa? Eikä sä näe mennyttä muuta.